Mä oon Ville Ranta, mä oon yksi CrossFit 60-100 pyörittäjistä ja me liikutetaan ihmisiä. Meidän lajista on välillä hirveän sellainen raaka mielikuva, kuvitellaan, että tää on yli-ihmisten hommaa ja videon avulla saatiin vähän valotettua sen kautta, että tää on ihan tavallisille ihmisille, jotka haluaa olla paremmassa kunnossa. Tämä oli niitä harvoja projekteja, missä yrittäjä osasi vähän päästää käsiä irti ratista. Kun tuntui siltä, että videon tekijä oli riittävän kärryllä meidän toiminnasta, mikä se idea on, niin ei tuntunut missään vaiheessa, että tarvii itse olla siellä sörkkimässä. Vaikka olisi jonkinnäköistä ymmärrystä ja osaamista videoiden tekemisestä, niin sillä ei ollut mitään tarvetta. No silloin kun tuohon videoprojektiin lähdettiin, niin oli toki innoissaan siitä, että jes, nyt saadaan ammattimaisesti tehtyä materiaalia meidän salista, mutta samaan aikaan en oikeasti tiennyt, mitä se käytännössä tarkoittaa. Mutta onneksi ei tarvinnut tietää, kun joku muu oli vähän ehdottamassa, että hei, olisiko vaikka tämän tyyppinen. Ja no, sillä mentiin ja hyvähän sitä tuli. Ehkä se isoin yllätys tuossa projektissa oli se, että kuinka nopeasti siitä ekasta viestittelystä siirryttiin sitten valmiiseen tuotteeseen. Mun näkökulmasta siinä ei ollut ihan hirveän monta vaihetta, niin kun päästiin kuvaamaan ja saatiin video ekan kerran silmien eteen. No, yllättävän helppoa nämä haastattelutilanteet, vaikka tämä on tavallaan outo olla kamera edessä ja jutella toiselle ihmiselle, mutta ton kameran onnistuu jotenkin ihmeen helposti sun kanssa unohtamaan.